Mitä mahtaa löytyy Kankaanpään keskustasta? Siellä tuli vähän asuntoautolla ajettua pitki kylää ja siellä tuli tuttuja nähtyä, vähän yöelämää katsottua, lääkärissä käytyä. Aika mielenkiintoinen video sinänsä, että Kankaanpää keskustasta niinku puskia, periaatteessa koko keskustahan on puskaa. Sitten lopuksi käytiin oikeissa puskassa siellä vähän reunemmalla. Hauskaa oli ja ei muuta, hei, kun mennään videon pariin. Elikkä uudet kujet taas vaihteeksi. Tuo uusi reissu, olisi taas tämmönen pari päivän vapaa, mun tarvis käydä lääkärissä Kankaanpäässä, eli tokka on suoraan Kankaanpäähän tällä hetkellä. Piti ottaa suppilautan mukaan, mutta se nyt ei onnistunut. Pyörää en ottanut mukaan. Mä toivon, että siellä on hyvät kävelykelit tällä hetkellä. Täällä on alkanut kesä, kun 20 astetta tänään ollut. Että on tosi lämmintä ollut. Tuli pestyä auto tossa. Tuli tehtyä huoltotoimenpiteet, eli vedenlaittoa ja kemsan tyhjennystä ja siivousta ja tämmöistä perusasiaa. Mä otin tietokoneen myös mukaan, että mä voin editoida ton videon loppuun, koska se on ihan keske. Kohti Porin ABC:tä. Mä käyn hakemassa sieltä kahvia. En tiedä mihin menee yöksi, en ole suunnitellut vielä paikkaa, mutta varmaan jonkin puskaa. Mä olen yksin kerran, niin täytyisi katsoa vaihtoehtoja. Niitä on nyt tossa muutama. Porin ABC, eli Tikkulan ABC. Siellähän emme ole vielä tainneet käydä. Joo, meillä on täällä Stark ja Prismarauta täällä. Myös Porissa täällä Tikkulassa, että on tämmönen. Meillä on tällä hetkellä tankki täynnä. Mihin me tää auto nyt ajetaan? Ajetaan tänne näin. Kempsan tyhjennys on tuolla. Ja siellä on kaivo, mikä ei ole ajokaivo, mikä kaikki luulee, että se on ajokaivo. Mun mielestä tuolta saa ehkä vettäkin. Mut tuolta saa vettä tuolta bensa-asemalta. Et siellä on joku karavaanari jo tekemässä huoltohommia, mikä on ihan hyvä, että sitä käytetään, että se pysyy siellä. Täällä on 24H S-Marketti myöskin. Kauppaan me ei tarvi mennä. Mennään vaan tuohon kahviopuolelle hakemaan se kahvi. Katsotaan, onko sinne samalla tuttuja. Nyt kun ollaan Porin alueella, niin... Eli ABC Tikkula. Meillä on myös lähiapteekki täällä ja... Joo, ei mitään. Kyllä mä tossa jo vähän kaverilla laittelin jo viestiä, että kun Kankaanpäähän päin mennään, niin olisiko aikaa sillai kahvilla jossakin käydä, jos tulee loppuaikaa, niin voidaan sit taas keskustella, mitä on tapahtunut maailmalla. Otetaan juulamokkaa tosta noin. Eli kahviaika. Tämmönen perusapsi. Ei tässä ole mitään ihmeellistä. Siinä se kahvi sit loistaa. Matka kohti matkailuautoa ja kytkintä ylös. Ja äkkiä pois täältä Porista. Ei kai sentään. Ehkä vähän sarkastisesti sanottu. Se on semmonen juttu, että kyllä Pori on kiva kaupunki kesäisin. Siitä ei pääse yli eikä ympäri. Onhan meillä kaikki kirvatsit ja meillä on Yyteri ja... Yyteri voisi joku päivä tehdä retki. Olisiko siinä hyvä? Sais vähän kontenttia, mutta siinä täytyisi olla kunto vähän kunnossa, kun sinne lähtee, kun se on aika isohko alue. Jos sais vähän kirkasta säätäkin, niin sais vähän dronella vetää. Mä oon muuten ajanut näköjään kattoluukku auki. Hyvä huomio. Se on ihan vähän se auki tuolta näköjään. Se on kyllä pahin virhe. Se olisi kyllä hienoa, jos siellä saisi jonkun kytkimen tai jonkun, että se osoittaa indikointia, että se on auki nyt. On paljon asioita aina kun pitää lähteä, niin kattoo. Kattoluukut, ovet, autoympäristö, jalat, poistoputket ja siis että yleensä on niin kuin kaikki kunnossa ja kiinni ja sillain. Kankaanpää liikenneympyrä. Tossa on se taideteos, mikä on tehty joku aikaa sitten, joo. Tällainen paikka.
Tää on tämmönen traktorikylä niin sanotusti, et en mä tiedä ajetaanko enää torilla traktorilla paljon. Ennen on ajettu. Nyt on mihin sit menis. Onhan muu täällä buskia olemassa täällä keskustassa. Keskustassa on ihan ydinkeskustassa, on parikin paikkaa. Ja sit tossa on toi järvi, niin sielläkin on hyviä buskia. Olen ollut niissä itse joskus yötä. Sitten mä oon joskus supannut ton järven kokonaan päästä päähän. Sitten tuli muuten aika paljon kilometrejä, et se ei mikään pikkujärvi oo. Täällä on niinku keskusta, Lidlit ja ABCt ja niinku ABC Market, Neste ja Alko ja tossa on myös Jyski, Pustamir ja sitten on halpa halli on täällä. Et se on niinku semmonenkin löytyy täältä. Keskustaa pääsee kun ajetaan vaan keskustaan. Täällä on, nää kadut on hassuja täällä. Tää on kaksikaistainen katu tää Kankaanpää keskustassa. Tää on niin hassu. Eli sitä on muutettu jollakin tavalla. Se sitten tehty pyörätie tonne reunaan nykyään. Se ei ollut tämmönen ennen. Tää on ollut kaksikaistainen tai nelikaistainen niinku. Kyllä siitä on vissiin tehty pyörätie tai suojatie tai joku on tehty noihin reunoihin. Onko se parkki? Pysäköinti. Tämä on tommonen outo. Pian olemme keskustan torilla. Mä voin sieltä ajaa ja näyttää. Tuossa on City Market. Tässä on kaksikaistainen, joo, selkeä kaksikaistainen tässä. Koska on liikennekyltit kaksikaistaisia. Tämmönen on Kankaanpää keskusta. Ja tossa vasemmalla puolella ihan pian. On ollut auto tossa kukkakaupan vieressä parkissa, se on tossa torin reunalla. Eli tästä vasemmalle. Tää oli niinku semmonen tää suunta. Se täytyy siksakki ajaa tuolla torilla, jos sinne meinaa mennä ajelemaan. Siellä on tie tuolla torilla. Mut tuolla on joskus ollut Hesburgeri, on siinä vieläkin. Tori aikana torstaisiin. Täällä on tämmöstä mukulakiveä. Tai ei tää oo kiveä, tää tiiltä. No tämmönen on Kankaanpään torikatu. Tossa on katu noitten pylväiden välissä. Siinä on kahviot. Terde ja... Mikäs Terde tossa on, kun se on noin täynnä? Tässäkin on joskus ollut auto, mutta siinä ei ole ollut yötä. Tää on kaikki... Täällä ei oo lainkaan valvontaa, että täällä voi jättää ihan mihin vaan oikeastaan. Siinä on kyllä aika hyvin Terdeellä porukkaa. Sitten tossa suoraan on semmonen grilli, mitä joskus aikoinaan käytiin. Mä en tiedä, onko se enää siinä. Siinä on monet kerrat käyty hakea safkaa. Useita kertoja täällä Kankaanpäässä ollut. Herkkupaussi on se olemassa vielä. Tää on niin lähellä, että onhan täällä nyt kaikkia hörhiäisiä ja mitä tapahtumia täällä on. Et hörhiäisissä mä oon ollut muutamiakin kertoja. Tuolla toi vesitorni, se on aika korkea paikka. Siitä on joskus kokeiltu radioa. Nää tässä oikealla, Hotelli Country, siinäkin on joskus ollut yökerho. On näin päällä vasemmalla, tuolla vähän taimpana. Tässä on semmonen parkkis, mihin voi jättää. Ei oo mitään kieltoja. Ei suosittele kyllä tähän ihan jättää. Tuossa on Country niinku tuolla takana. Tuossa lukeekin. Ei näy tuolla takana. On Hotelli Grand Country. Sitten tuossa on Siilibaari. Siinä käy paljon isompia esiintyjiä esiintymässä. Se on niinku semmonen kohokohta täällä kanssa, että jossain esiintyjiä on. Hei, Pihlajalinna on tässä. Tähän me tullaan huomenna. Pihlajalinna. Eli se on niinku täällä, ei tarvinnut etsiä. Se on niinku ihan torin vieressä. Tällainen se sitten oli aika pitkälti. Nyt täytyisi vaan etsiä joku paikka, mihin parkkeerat hetkeksi aikaa, vähän selata puhelinta.
Kankaanpää sellille. Puhelin koko ajan soi ja tuolla on sateenkaari tuolla. Tuolla niinku satais. Täällä näkyy tuo järvi. Järvi näkyy ja kaikkea. Nähtyy kaveri. Päätettiin lähteä tonne Terdelle yhdelle tohon rannalle. Kun me nyt ollaan tässä varmaan tuntikaupalla istuttu ja juteltu, niin mennään tonne vähän kastaamaan suuta. Mitä kyseinen paikka, parkkipaikka, niin siellä taisi olla yöpymiskieltomerkki. Mä voin näyttää se heti, kun mä löydän se. Sen takia täytyisi siitä auto siirtää. Tuossa lukee yöpyminen kielletty ja toi ei ole niinku mikään virallinen. Tossa. Mut me tullaan nyt tähän vaan ihan niinku parkkipaikkaa käyttää, ettei niinku tulla yöpymään tai miten. Tää parkkipaikka on tän näköinen. Auto on niinku tässä. Tuolla tommonen näköala. Sen takia on yöpyminen kielletty, koska täällä on tuo näköala. Mutta tuolla, tällä vasemmalla rannalla, niin siellä on useampi puskaparkki. Siellä on esimerkiksi yksi ranta, mikä on niinku heittele jätetty. En mä tiedä, onko se korjattu. Jos sinne pääsee ajaa, niin siellä voi olla yötä. Ja sit siellä peremmällä on niinku puskassa. Siellä on suojaisessa paikassa, voi yöpyä. Siinä on kerran oltu. Yötä olen ollut siinä. Tuossa on se selli. Tossa äsken olin. Riviera. A la carte Beach Cafe. No niin. Nyt tarvitsettiin paikkaa autolle täältä keskustasta tai sit puskaa. Jos menis käymään tuolla Terdellä vielä tänään, koska täällä on hyvä ilma, niin silloin täytyy löytää täältä keskustasta joku hyvä paikka. Se ei ollut kyllä mun suunnitelma, mutta ei se haittaa. Huomenna on toripäivä. Torstai-tori täällä Kankaanpäässä. Niin auto ehkä ei ihan voi jättää silleen niin avaralla. Katsotaan, onko täällä Pihlajalinna takana jotain parkkista, niin ei olisi pitkä matka siihen. No tuolla olisi tyhjää jakkakenttää. Tää on kaupungintalo parkkis, tää on ihan tyhjää. Siis niin kuin näkyy, Kankaanpäässä ei ole mitään. Siis täällä on kaikki virastotalot ihan tyhjiä. Ja nyt on varmaan kesälomat. En usko, että huomenna aamusti täällä nyt välttämättä olisi ketään. Tonkia. Mikäs tuolla on Kela? Kankaanpää Kela. Siellä takana näyttäisi olevan P-aluetta. Tää on todella paljon semmosia potentiaalisia parkkipaikkoja, mihin vaan voi olla jättää yöksi. Täytyy olla tällä vähän sivumpana tiestä, niin ei tulisi kauhean meteliä, niin voi nukkua ihan hyvin. Ja tosiaan tossa se Pihlajalinna, se on tossa. Jos mä nyt käyn ajelemassa siellä, niin mä käyn katsomassa vielä se toinen puoli, että miltä se näyttää. Sitten tossa on joku liikunnan paikka, Move Areena, niin siinä on kans joku parkki. Kyllä on. Aita. Oh. Nyt kun me ollaan täällä siilin takana, niin mä tuun ajan tänne. Mä näytän. Tossa mä oon ollut puskassa, tossa parkkipaikassa. Tää on kans yksi potentiaalinen. Kyllähän täällä näitä nyt on. Tää on varmaan ehkä vähän liian silleen lähellä. Ei saada aamuaurinko, se tulee tuolta puitten takaa, kun se laskeutuu tonne, niin se nousee tuolta. Katsotaan sen tästä. Täällä on poliisiasema, tossa on poliisi. Niin, olisiko poliisiasema parkkipaikalla? Siinä on vaihtoehto. Miksei? Tossa on, onko tää joku kirjasto, niin täällä on parkkipaikkoja. Osa OP. Tää on poliisin. Mut ei siihen nyt ehkä viitti. Taidekoulu. Joo, taidekoulu se oli, joo. Siinä oli ihan mukava parkkis. Joo, mä sain ajattua tänne vesitorni juureen. Tänne mäen päälle. Oli kyllä vähän haastavaa ajaa tänne, mutta löytyi. Auton ruopi tyhjää tuossa ylämäessä. Nyt täytyy saada auto käännettyä, että päästään pois täältä. Yhteiskokeilut on tehty. Joo, siinä on vesitorni ja
tuolta mä tulin sillä lailla, että oli kyllä aika haastavaa. Katsotaan, jos me päästäis jotain muut reittiä pois täältä. Koska toi tie, mistä mä tulin, se oli tosi kapea. Et jos mä menen suoraan tästä, niin pääseekö sieltä pois? Kyllä tähän ylös pääsee, mutta ei ottaa vaan vauhtia tuolta. Ei oo mitään sen suurempaa ongelmaa. Tuolta mä tulin. Kun mun mielestä täällä meni joku tie tonne omakotitalon alueelle. Mut vai loppuuko tää tähän? Kyllä tää taitaa loppua tähän. Vai jatkuuko se tosta? Tossa jatkuu joku tie. Eli me ei tarvi kiertää tuolta. Eli tässä meni tie. Mä kävin kääntymässä tässä äsken ja no niin. Nyt osataan tulla tännekin, joo. Nyt ei ole kontenttia niin kauheasti, että miten sinne parkkipaikkaan mentiin. Niin mäpä näytän tästä kartalta, eli Kankaanpää sijaitsee yleisesti Suomessa niinku täällä niinku Porin ja Parkanun välissä. Ja mä parkkeerasin sen auton niinku tähän niinku Kankaanpää keskustaa. Tossa on niinku kauppatori. Tuossa on Pihlajalinna, niin se parkkipaikka on niinku tässä. Tannerin katu on niinku varmaan se oikea nimitys sitten, että mä voin näyttää tosta Tannerin katu noin. Niin eli tämä kohta tässä. Eli auto oli niinku aika pitkälti niin kuin tuossa kohtaa, tuossa. Ja siitä tosiaan nyt ei ole parkkeeraamisesta minkäänlaista kontenttia, mutta tossa se oli 2 yötä, eli 3 päivää oli loppujen lopuksi se auto siinä sitten. Ja Kankaanpää keskustahan on niinku täällä, tuolla noin aika pitkälti tuossa. Tuolla näkyy tori. Näin. Täällä käytiin sitten kävelemässä myöhemmin. Mutta tällainen tosiaan niinku Tannerikatu oli se paikka ja siinä on semmonen hyvä parkkis. Et se on erinomainen puska. Jouduin poistamaan musiikit tästä osasta, koska copyright content tuli YouTubesta, eli tästä mitään muuta ollut kuin bonkki tuli käytyä ja se oli tän näköinen paikka. Eli ihan tämmönen perusjuttu. Tässä on niinku tää bonkki. Ja tää on se, mitä aikaisemmin ajettiin tämän päivällä tästä ohi. Tää oli ainut baari. Täällä on tullut muitakin autoja tänään. Torstai-torikin oli ja tuli ehkä vähän nukuttua tossa. Jotenkin niinku todella väsy. Yövuorojen jälkeen nyt ollut. 5 minuutin päästä aikaa Pihlajalinnassa, et sinne just nyt menen. Täällä on joku lounaspaikka täällä. Se on varmaan tää rakennus, mun mielestä tästä pääsee siihen. Jaa, täällä on joku tämmönen kivijuttu. Lounasravintola Tiilikaari. Tuohon pitäis mennä. Täällä on takaovi. Täällä. Mennäs kattoo. Mikä juttu täällä on? Se on kiinni. Hyvä. Sieltä tuli otettua samalla verikoettakin. Nyt vois käydä tuossa torilla kävelemässä. Mä en usko, että siellä on enää niinku mitään menoa tähän aikaan. Kellohan on jo yli 3. Ihan käydä siinä vaikka kahvilla, jos siinä on joku torikahvila auki. Ja ihan vaan siinä yörimässä. Kävelenpäs mä muuten nyt vähän houdosta kohti ympyrää keskeltä läpi. Mä eilen kuulin, että kun tässä on tää siili. Tää siitä bar terrasse siili.
Niin tää ei oo enää täällä. Se on muuttanut niinku tonne tori toiselle puolelle. Et sitä enää siinä ei ole. Ja sit mä sitä kaverin kanssa niinku puinkin sitä asiaa, että tähän oli hyvä paikka tämä. Onko kuulemma asiakkaat ei tuu tänne? Ja en mä sit tiedä. Tää on iso yksinäinen niinku rakennus. Toki vuokra on varmaan enemmän tossa. En tiedä sit mikä siinä sit niinku on. Olisi pitänyt kyllä aurinkolasit ottaa. Täällä on ihan mahtava keli. 20 astetta. Nyt on lämmintä. Varmaan 21. 21-22 varmaan. Nää on näitä harvinaisia lämpimiä kelejä, mitä tänä kesänä ei oo ollut. Mä olen sortseilla ihan. Mutta ei varjossa ei ole kyllä kuuma, että se on tässä auringossa ainoastaan. Kyllä torimeno on niinku... Torimeno ei ole enää ihan tyhjä. Kai tossa RL vois käydä kahvilla tai jossain muualla. Katsotaan nyt, onks tossa mitään auki. Onko mitään auki sitten, että... Toi terassi on auki tuolla, toi Terte. Mut ei täällä ole mitään telttaa tai mitään enää. Ei oo niinku mitään semmoista menoa. Onko täällä Rääkään enää? R on ollut yleensä tuolla. Ei täällä kyllä. On se tuolla, se oli tuolla. Kyllä sieltä saa kahvia. Vai pitäisikö autossa keittää? Koska... Nyt kun me ollaan torilla, mahtaako täällä olla yleisesti vesipiste tai joku? Lähdin skuutilla ajelemaan takaisin tänne ja pehmisaika. Eiköhän tästä lähdetä liikkuu eteenpäin. Semmonen tilanne, että Kankaanpään City Marketti. Tästä aikaa kun täällä on käyty. Jos mennä tonne sisälle, kattelee vähän mitä sieltä näyttää. Hakee leipää. Se on niinku se, että minkä takia mä tänne tulin. Ei täällä mitään muuta oo. Kaverit oli Tertellä jo ja tällä aamupäivä. Tai aamupäivällä, kellohan on jo ilta jo aika pitkälti. Katsotaan missä on ruokapuoli. Se on tuolla päin. Tietysti toisella puolella kauppaa kaikki juomat sitten ja jos jotain limpparia ottaisi tai jotain, en tiedä. Siellä oli jotain muutakin mitä piti tuoda autolle. Alkaisi olemaan reissu loppupäässä. Täytyisi kotiinpäin lähteä ajelemaan. Täällä on ihan hyvät ilmat ollut. Tuossa tosiaan kaupunkitalo ja tuossa on päiväkoti. Eipä täällä Kankaanpäässä oikein mitään ihmeellistä ollut. Aina tuttuja tässä tapasin ja tutustuin jopa vähän uusiin ihmisiinkin. Ihan mahtava porukka. Näin se kaupunkipuskailu meni täällä Kankaanpäässä. Kuka ei tullut valittaa mitään. Meillä oli aika paljon tölkkejä eilen. Et siinä oli aika hyvät setit sitten. Juu, autoakin tuli jo siivottua sitten. Joo. Ei mitään, tässä voitaisiin alkaa startata ja lähtee kotiin päin. Aurinkoa täällä ei kauheasti tullut. Ne on niin piilossa. Piilossa sitten oli tuo puskastuva auto. Viritti sähköä, ei ollut mitään ongelmia sen suhteen. Tulin käymään täällä puskassa, missä joskus on kanssa ollut. Tää on ihan hyvä puska. Aika tasastakin. Se on tää järven melkein ihan yläosas. Tai loppuosas tuolla. Täällä on ihan pelkkää nurmikkoa. Tuossa on joku kyltti, mennään katsomaan mitä siinä lukee. Täällä on veneitä ja se on ihan tuolla Kaislikossa. Ostan veneen. Kohtuuhintainen. WhatsApp tai Viber viestillä. Aika hauska. Auto on tuolla ja
Tää on tämmöstä mäkeä. Kyllä tänne alas voi ajaa, mutta täältä ei pääs pois, jos ei sulla ole nelivetoauto. Täällä on aika paljon veneitä. Tää on joku vanha tämmönen dumpattu sit tämmönen. Kun tuolla päin on niinku semmonen uimaranta, mikä on niinku autio. Mut mä en tiedä päästäänkö me sinne, kun siellä oli aitoi viimeksi. Päästäänkö me sinne ajaa? En vaan muista vaan ihan tarkkaan missä se on. Suplaudalla mä sinne menin. Tulin nyt vaan tähän fiilistelee silloin, kun aikoinaan tässä olin kanssa 3 vuotta sitten. Tää on hyvä paikka kyllä, mutta tuossa on toi iso tie vieressä. Et sieltä tulee vähän meteliä tietysti, 60 alue siinä on. Mitä tähän tiehen nyt tulee, niin tossa lukee niinku Pansia. Eli niinku se on tämmönen tie. Sitten tässä se haarautuu 2 osaan ja tuolla on kielto. Eihän se uimaranta täällä ollut. Vai oliko täällä joku mökki? Mielestäni täällä taisi olla jonkun mökki tai jotain tämmöstä. Sitä vois käydä kattoo se. Tiedä kuin pitkältä tää tie vie. Autolla tänne ei uskalla ajaa, kun et sä tunne tätä tietä yhtään. Nytkin se otti pohjastakin, kun mä tulin tuolta kynnyksestä alas. Mä oon käynyt joskus täällä kävelemässä. Tulee joku ilmoitustaulu tai joku tommonen. Kauheat vartukset, yksityistie. Voiko toi kuule mennä sinne rannalle, koska tuossa on portti? Vai meneekö tää tohon maatilalle? No tää menee tohon maatilalle. Miks tää on tämmönen tie? Tossa on se ranta. Ei se pitkällä ollut, joo. Täällä on toinen puskaparkki tossa, jos siihen uskaltaa ajaa kielloista huolimatta. Vissiin nykyinen koiraranta, en tiedä. Mut tää on autio. Autio, tänne ei saa ajettua, kun tuolla on tuo portti. Tuolla tää on ollut joskus kunnallinen ranta ja täällä on kaikki rakennukset, mutta ne on autioitunut. Onks tää korjattu? Hei, tää näyttäis siltä, että tätä olisi vähän fiksailtu. Mitä tällainen on ollut viimeksi? Täällä on grilli. Tää on kunnostettu. Tuo laituri oli tuolla uponneena vedessä ja tää on kunnostettu. Katsotaan tosta mittauspäivämäärää. Kyllä tää on käytössä tää uimaranta. Tää on Kelan ranta. Tää on mitattu tänä vuonna. Silloin tää on oltava julkinen. Onkohan toi portti sittenkin auki? Kun se näytti siltä, että se olisi ollut kiinni. Mut tässä on kans puska. Eli johonkin tohon voi jättää tai tohon. Suosittelen melkein tonne, mistä käveltiin äsken. Ehdottomasti jättää. No on siellä porttikin. Tuolla portti. Ja se on kiinni. Kyllä se ei tänne pääse ajaa. Aika outoa. Todella outoa. Tuolta menee toinen tie tonne. Kyllä tätä niinku on hoidettu, koska tästä on ajettu tää nurmikko. Eli teoriassa tää on niinku se rannan parkkipaikka. Tonne ajoi joku auto tänne. Täytyy mennä kattoo, että mikä juttu. Tuolla on joku kaivon rengaskin. Tästä täällä on niinku. Mikäs juttu? Aha. Ei kai sitä vois tästä lähteä ajelemaan takas Poriin. Ja lopuksi mä haluaisin näyttää, että missä nämä puskat oli. Elikkä aika pitkälti kun Kankaanpää keskusta on tossa. Eli noin. Ja tossa tuo Ruokojärvi. Lähdetään tätä 4-4-tietä pitkin Lavian tietä. Niin täältä löytyy melkein järven päästä tämmönen paikka, missä on tää uimaranta, missä me äsken käytiin. Eli se portti on tossa, ja tosta me käveltiin. Ja tässä, missä on tää punainen merkki, minkä mä laitoin, niin
tässä on se puska, mitä mä tarkoitan. Ja tosiaan tuo toinen mahdollinen puska on täällä, missä on tää laituri. Tähän pääsee myös autolla. Tuolta. Niin tää on semmonen ihan mahdollinen yöpymispaikka. Tosiaan tää on niinku tän näköinen täältä näin, niin täältä kartasta löytyy tommonen tie, tää Apple Mapsi, niin että tosiaan sinne pääsee ihan tällainen ajelemaan. Mä toivon, että tästä on jollekin oikeasti apua. Täällä on kuitenkin, ei ole paljon puskia puskaparkkikartalsta. Mä mietin, pitäisikö näitä lisätä ehkä joskus. Mutta tää on ihan hyviä potentiaalisia paikkoja. Et hei, mut kiitos, kun katsoit kuitenkin tämän videon ja muistakaa tykkää ja kommentoikaa ja hypettäkää, mitä nyt sitten haluattekin. Mä toivon, että tästä on jollekin apua. Tää ei ollut kummallisempi video, mutta ensi kerralla videossa on Itä-Suomeen päin lähtö. Ainakin se pitäisi olla siinä. Ei muuta kun hei hei.